Nimeni on Veijo Baltzar. So, dear guests, my name is Veijo Baltzar, yes. Aika on kortilla. We have limited time. En ehdi paljon avata omaa ideologiaani. Therefore, I will not have enormous time to, for example, open my ideology to you. Olen kuitenkin kirjailija. However, I myself am an author. Mulla on eri vapauksia kuin byrokraateilla ja poliitikoilla, ja yleensä käytän niitä vapauksia. And therefore, I usually have more freedom than bureaucrats or politicians, and this freedom I usually tend to use. Esittelen tätä näyttelyä teille ensimmäiseksi. So, just for the start, I will say some words about this exhibition. Tämä näyttely on tehty kuvaamataidon periaatteella. This exhibition has been produced on the basis of visual arts. Kuvista on tehty relieffejä. I made reliefs out of photographs. Ja relieffit on kuvattu. Then these photographs have been photographed and made into collages. Ja pantu lakalle. And then placed on these sheets. Tämä näyttely on kokemuspohjainen sillä tavalla. This exhibition is experiential. It has been built to be experiential. Että minä olen syntynyt silloin, kun kaikista oli pulaa. I was born in a time when people lacked everything. Mustalaisena olen kiertävä mustalainen, siis kulkija mustalainen. By my roots, I'm a wandering Roma. We spent a traveling lifestyle in my childhood. Mustalaisena koin sen nälän, kylmyyden ja kurjuuden, mutta myös henkisen rikkauden. As a gypsy, I experienced all this poverty, all the coldness, all the hunger that was connected to this lifestyle. But also, in addition to that, I also enjoyed very rich lifestyle. Lakanat ovat sitä varten, että sitten kulkija mustalaiset kuivatti pyykkejään tällä tavalla, muiden oksilla ja naruilla. These sheets they are symbolizing and they are reflecting our ways of life of traveling when we put our laundry like this in the nature. Yeah. Tämä on myös sillä tavalla poikkeava näyttely, että tässä ei roiskita niillä kurjuuksilla, nälällä ja julmuuksilla. This exhibition is also exceptional in that sense that I was building this in particularly to not being exhibition which would reflect all the violence and all the cruelty in a very exposed matter. This was certainly my objective was opposite. Olen tuonut esiin arvoja. What I have wanted to bring in this exhibition was first of all values. Siellä on teesi, että mustalaisten elämä ei ole elämisen arvoista. For example, when we see the Nazi slogans, there was this thesis that the life of the Roma is not worth of living. Mustalaisten henkinen kulttuuri, henkissosiaalinen kulttuuri kuitenkin on ollut maailman korkeinta. However, the social spiritual culture of the Roma, which traditional Roma possessed, the traveling Roma possessed, it was, I claim, one of the highest in its advancement in the whole world. Niin kuin täällä nähdään, täällä on koruja, käsitöitä, maailman korkeatasoista kirjallisuutta, kuvaamataidetta. For example, as we see from these canvases, you can witness one of the most sophisticated handicrafts such as jewelry, art, as well as all the expressive art, literature, poetry, theater, all the advancements that Roma people have been achieving. Jos ihmiset pystyy luomaan, silloin elämä on elämisen arvoista. If people are capable to create, their life is worth of living. Eurooppa on aina ollut kokemuspohjaisesti monikulttuurinen. Europe has always been multicultural by its experience. Mutta sitä monikulttuurisesta ei ole sidottu elinkeinorakenteeseen But this multiculturality eikä koulutukseen. is not unfortunately bound to practice. For example, to the economic structures of society or educational system. Nyt tulee se kirjailijan osuus. And now there will be this part of an author. Lähes kaikki valtaväestön järjestelmän toiminta I say that
marginalisoi vähemmistöt ja maahanmuuttajat. Almost all of the activities undertaken by majority people and majority societal structures towards the immigrants or ethnic-cultural minorities, they are by their nature marginalizing. Meillä on koulutuksellisia, pedagogisia ongelmia. So we minorities have pedagogical and cultural problems, and also the majority societies as a whole. Toisin kuin valtaväestö kuvittelee, että vähemmistön nuoret voisivat huonommin kuin valtaväestön nuoret. Usually, majority people think that minority youth has the major problems. For example, when compared to the present-day European majority youth. Koska teen myös teatteria, But as I'm a theater director as well, en ole koskaan siirtynyt ikäisten joukkoon, vaan olen tekemissä koko elämäni ollut nuorten kanssa. I personally have never shifted to my own generation. I have always been making work and collaborated on a daily basis with the young people. 30 valtaväestön oppilasta 20 on psyykkisiä ongelmia. Is that when I have 30 young pupils of majority people in my theater annually, 20 of these individuals will have psychological disorders, psychological problems. Vähemmistönuorilla puolella vai, koska meillä on vielä jotain yhteisöstä. And I'd say that when we look at minority young people of present day today, maximum half of them will have any kind of these psychological disorders because they still have their communities as their support, their big families. Tarkoitan sitä, että vähemmistöt käyvät järjestäytyneiden valtioiden koulua. Kognitiivinen ulkoa osaamisen muistivaran koulutus on yksistään pedagogisesti tullut tiensä päähän. Basically, what is our major problem of today, and why do we have these kind of problems I talk about, is that our educational system, in my perspective, is now at the end of its path. The problem of our current educational system is that it is too theoretical. The memorizing by heart system does not serve nor minority students nor the large majority populations. Koska valtiot ovat suuri markkinatalous, joita ohjaa suuri pääoma. Because states represent basically the big system of market society, which is directed and guided by the big capital. Olen kirjoittanut semmoisen kirjan kuin kokonaispohjainen filosofia. I have written a book named Towards Experiential Philosophy a couple of years ago. Jossa olen haastanut tämän kognitiivisen oppimisen. And in that book I challenged this educational system and the current trends of modern European societies. Kulttuurin välinen kokemuspohjainen pedagogia. In my view, we should have experiential pedagogy, intercultural pedagogy. Opetuksen keskiössä on tunneäly, riitä itsellesi, hyväksy itsesi, istu itsessäsi. And in the center of this pedagogy, which we should apply everywhere in Europe, is in the center of it, it's emotional intelligence. And these principles be sufficient to yourself, know thyself, and accept yourself. Sanoisin, että koska aika loppuu, että ei kannata vähemmistöjen ja maahanmuuttajien identiteettien järjestelmää ei kansallisesti käydä kiinni, koska jos he lähtevät purkamaan ja assimiloivat vähemmistöt, niin heistä tulee vapaamatkustajia ja sosiaalipummeja. So as we're running out of time, I would in the end say that societies really shouldn't attack the identity of minority people and minority youth. It is something that should really be cherished, the identity, the personal identity, because when people are taking off their identity, they are being left nothing, and in the end, this will not serve even the market society. Haluan kiittää Liisa Jaakonsaarta, I want to warmly thank Liisa Jaakonsaari, Map of Finland, joka muistuttaa vähän niin kuin kirjailija siinä mielessä, että hänkään ei ole niin sanottu tavallinen ihminen. She represents in some way author because she also is not this so-called ordinary person. Hän on yksi niitä upeimmista ihmisistä,
mitä mä oon tavannut. She's one of the most wonderful people I've met. Toinen on tietysti Kroatiasta oleva Another is of course my Veijo friend, Baltzar. Mr. Veijo Baltzar from Croatia, who is a member of Parliament of Croatia. Hän on merkittävä sillä tavalla, He is remarkable in that way that että meidän vähemmistöjen pitää päästä samalle tasolle kuin valtaväestön korkeimmalla tasolla. the thing is that we minorities, me and him for example, and the populations we represent, we should be achieving the same levels in advancements in relation to status as majority people do. Siellä korkeimmalla tasolla valtaväestö ei kivitä toisiaan. Because on the highest level, societal level, the majority, they do not discriminate each other. This is what we should achieve as Roma. Mekään ei Kaitatsin kanssa kivitetä toisiamme, vaan toimimme rintarinnan. So me and my brother Kaitatsi, we don't discriminate each other, we collaborate together and cooperate intensively. Kiitän tätä taloa. I thank this House, the European Parliament. On tosi hienoa sieltä Reen ja Kärryn pohjalta päästä tänne tämmöiseen isoon komeaan taloon. It is indeed significant and wonderful from these wagons where I came as a child to enter here and to Ja be nimenomaan mustalaisena. and particularly as a gypsy. Kiitos. Thank you.